maantien laidassa pieni ompitelliä. Siellä on kirsikkapuuni. Hummani hei, seisahda hummani hei. Oipa kuinka pieninä palasina onkaan mun leipäni maailmalla. Oipa kuinka pieninä palasina onkaan mun leipäni maailmalla. Sulla on tää vapaus on tärkeä. Joo, mutta on kysyn kaikille. Niin, niin. Ja kaikille ihmisille. On vapaus tehdä ja rakentaa oma, joo, oma projekti. Joo, että sen mukaan kun itse ajattelee. Niin nimenomaan. Jos tota joku sanelee ehdot, niin se on sittenkin tilaustyötä. Joo. No mites viranomaiset on sanoneet sun? No 20 vuotta kato on ollut. Joo. Ei ole puhunut sen kummemmin, kun minä tunnen tuon Haarajan nimismiehiä ja niitä poliisimiehiä ja kaikkea. Ne antaa sun tehdä ihan vapaassa. Ihan rakentaa omia. Se on kyllä suuremmoista. Tämä on vähän niin kuin maaseutukaupunki tämä Rovaniemi, tämä ei ole niin kuin Helsingissä, niin että siellä täytyy niin kuin jokainen kaappi olla eri sillä paikalla, mitä, missä on ja jääkaapit ja sitten ja kaikki nuo huonekalut omalla paikalla, niin kuin Helsingissä. Mutta täällä on vähän maaseutukaupunki, tässä on vähän niin kuin loogisempaa. Tämä on kaunis tämä esinekin. Mistä tämä on? Oho, täällä on akut. Akuhan kanssa näistä vissiin kannattaa. Tässä on niin kuin asiallinen. Joo, asiapuoli. Omaa käyttöä varten niin kuin taiteellisesti. Että siitä voi muukin saada sitten selvä, että minkälaista harrastaa. Koska sä päätit ryhtyä neroksi? Katsokaa niitä syntyjä syviä kuulee. Minä olen niin teosofiaa lukenut. Joo. Ja sitten jonkun verran filosofiaa. Ja uskontoa sen verran harrastanut, että 9 kertaa Raamattu lukenut kannesta kantaa. Kova lukeminen 9 kertaa. Joo. Mutta katso, kun minä olen 63 on menossa. Joo. Ei ihan uskoisi. Ei. Niin, joku arvelee, että 450 vuotta. Tästä harrastuksia sitten. Sä oot oman talousmies. Joo, miettinyt ja vähän suunnitellut. Joo. Mitä oot tuolla suunniteltu? Niin kuin tässä joo, se on. Melko hyvin suunniteltu, mutta niin ei ole mitään piirustuksia. Hyvän näköinen, niin. Hyvän näköinen. Joo. Tässä on sitten puupaja tää. Siinä on kamina autossa. Kato, tuossa torvinakin tuossa. Joo. Mitä niin, aivan lämminkö? Linnunpesä. Mikä auto se on? Varpurkki. Ja? Varpurkki. Varpurkki. Henkilö. Kiss me good la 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 la. Sign the sign la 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 la. Kiss me rockin' sunsetni la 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 la. Kiss me good me cause I love you so, love you so. Lätty vähän pibyleien, vau viust veien, häpit on reien. La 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 la, et me muista enää. Sitten laulaa. Mennä vaan, se on hienot sanat. Kiss me, kut me, la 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 la. Sign the sign, la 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 la. Kiss me, rocken, suomsestni, la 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 la. Kiss me, kut me, kos ain, love so, love so. Saatteko englantia?